Moikka, tässä on Roope. Suoraan suihkusta. En nyt ikävä kyllä pääse juhlimaan, mutta nauttikaa. Milo on aivan huippujuttu, antakaa sille oikein kunnon bileet. Peace out! Moi pikkumilo, Minna täällä huutelee hyviä nimiäisiä. Valitettavasti en päässyt paikan päälle, mutta tulevaisuudessa tuun moikkaile sinua niin paljon vaan kuin on mahdollista. Pusuja koko porukalle. No hei, terveiset saaristosta. Olen täällä tekemässä kirjaa hengellisyydestä. Ja siksi sopiikin hyvin, että mä olen hengessä mukana, kun täällä on Milolle järjestetty nimenantojuhlat. Mä toivotan teille kaikkia hyvää juhlapäivää ja Milolle ja koko perheelle siunausta elämään. Kiitoksia. Mun nimi on Henna ja mä oon sun äidin serkku. Ja mä ajattelin nyt kertoa sulle jotain melko järkevää, en mä tiedä, mutta siis paljon onnea sun elämään ja toivottavasti kaikki menee hyvin ja osaat nauttia siitä. Mutta tärkeintä ehkä, mitä mä oon itse tänään kuullut eräältä naiselta, oli se, että muista elää niin kauan kuin oot elossa. Ja se on oikeasti todella hyvin sanottu ja tosi tärkeää, että muista elää. Moi! Moi! Hyvää nimiäispäivää Milolle. Hyvää nimiäispäivää Milolle. Valitettavasti ei päästy juhliin mukaan, mutta me juhlitaan täällä. Paljon onnea! Paljon onnea! Terveisiä kaikille! Tervetuloa Japaniin! Moi moi! Heippa moro! Tänään on iso päivä. Valitettavasti me ei päästä sinne. Saat sun ikioman nimen tänään. Ja se on vähän isommaksi, lupaan tuoda sen. Täällä on niin hylkeitä taustalla. Täällä toisella puolella. Tässä. Siellä näkyy pingviinejä. Ne on ihan sun iskän lemppareita. Sano kukkuu! Mahu. Sanoiko sä onnea? Sano onnea! Sano onnea! Joyeux. Suomeksi sano onnea. Onnea. Tonne kameraan. Onnea. Saada. Ja täällä on lisää ihmeteltävää. Huomaa, että eka kerta kun meikäläinen kuvaa videoa. No nyt. Mä en tiedä näkyykö sinne mitään, mutta tuolla taustalla on merileijonia. Täällä on loput meidän porukasta. Sano Aksu, sano kuku. Aksu. Ja näytä semmoinen yllä. Sano kuku. Kukuula. Kuku.
Aresis. Voida nopaa. Kuku, tono. Kuku. Suojelai. Kuku, sille mä huoneen, kuku. Okei, eli terveiset meiltä täältä Antibesista ja nähdään pian. No moro! Sori, ettei päästä juhliin, mutta paljon onnea Milo Oliverille ja koko porukalle. Juhlikaahan iisisti ja katsellaan joku toinen viikonloppu. Heippa! Paljon onnea, moikka! This is the first day of my life. Swear I was born right in the doorway. I went out in the rain, suddenly everything changed. They're spreading blankets on the beach.